Tuppa 13. Huomio! Alokas Korhonen. Miksi sulla on kypärä päässä? En saanut sitä itse pois, herra alikersantti. Kaikki jaksaa! Set up! Mistä olisit valmiin tappaa? Mitä sä nyt sekoilet? Pojat pitää vaan huusanen ja jakkaraisen ja perseelle. Virtanen etenee! Savua! Hei, mitä vittua? Ette pääse edes ulos teltasta mokaan. Mitä? Mulla on ollut ikävä sua. Koska me oikein saadaan rynkyt. Hälytys! Te tullut tänne opettelemaan maan puolustamista. Ja siinä on mun mielestä mitään hauskaa.